Tervetuloa kuuntelemaan Inhant Groupin johtajuust podcast sarjaa Tässä podcast-sarjassa keskustelemme eri asiantuntijoiden, pitkälinjan toimitusjohtajien ja hallitusammattilaisten kanssa siitä, onko johtajuus juuri nyt jossain murroksessa. Jos on, niin miksi ja minkälaisessa. Minä olen Terhi Ahokas ja yksi 40 Inhant Groupin Senior Headhunterista. Tänään toimin tämän podcast-jakson emäntänä. Minulla on ilo ollut saada vieraakseni tänään Heini Pirttijärvi. Heini on pitkän linjan johtaja. Heini on tällä hetkellä hallitusammattilainen ja toimii muun mm. muassa Parmakon, Heltin ja Kaisankodin hallituksissa. Ja on juuri luopunut väliaikaisesta toimitusjohtajuudesta päiväkotiketju Pilk Pilkkeessä, joka on Suomen suurin. Tervetuloa Heini. Kiitos. Mukava olla täällä tänään. Ennen kuin me mennään tähän johtajuusteemaan, niin Sinut on nähty aika paljonkin mediassa viime aikoina, koska olet myöskin toiminut sellaisissa haasteissa tilanteissa, vastaamossa ja, ja, ja Esperissä ä, väliaikaisena toimitusjohtajana, kun oli isoja ongelmia. Mutta ei mennä niihin ongelmiin nyt, koska tänään me puhutaan hyvästä johtajuudesta. Mutta ennen sitä, niin kysyisin kuitenkin sulta, että mitä on sinussa vielä sellaista, mitä emme tiedä? Mitä Heini pirtti löytyy, joka on suuri salaisuus yleisellemme? Jaha, no tuo onkin mielenkiintoinen kysymys. Mikä olisi semmoinen salaisuus, mitä kukaan ei tiedä? No sitä, sitä kukaan ei tiedä, että, että mä harrastan postimerkkeilyä. Postimerkkeilyä? <laughs> Okei. No tuota, mistä tämä oikein juontaa? No mä oon kerännyt postimerkkejä pienestä lapsesta saakka okay. ja... Ja sieltä saakka mä oon kerännyt muun muassa ensipäiväkuoria, irrottanut jokaisesta äm, saapuvasta kirjekuoresta ne, ne merkit. Niin mä teen vielä tänä päivänäkin ja jemmaan ne erittäin hyvän jemmaan, jonka mä sitten avaan joskus 30 vuoden kuluttua, kun on sopiva hetki. Hienoa ja nyt kaikille tiedoksi, että kun haluatte yllättää Heinin, niin lähettäkää hänelle kirje tai postikortti, jossa on upea postimerkki. <coughs> Juuri näin. Niitä odotellessa. Kiva kuulla myöskin tällaisesta harrastuksesta. Mennään sitten tähän johtajuuteen. Olet jossakin lehtihaastattelussa sanonut, että olet itsekin ollut vähän yllättynyt siitä, että miten paljon voi hyvällä johtamisella saada aikaan. Jos sun pitäisi nyt nimetä niin kuin kolme tai neljä sellaista peruspilaria siihen hyvään johtajuuteen, niin minkälaisia ne olisi? No, no kyllä mä lähtisin siitä liikenteeseen, että, että se on... Toisten arvostaminen. Se on selkeys ja struktuuri, luottamus ja koko siihen johtajuuden kuvioon ja läsnäoloon liittyvä viestintä. Joo, nämä on aika niin mm, semmoisia jollakin lailla järkeenkäyviä asioita. Miksi ne on sitten niin kovin vaikeita. Jos lähdetään vaikka ensimmäiseksi liikenteeseen tuosta luottamuksesta. Luottamustahan on niin kuin kutsuttu, että mikään niin kuin innovaatio ei oikeastaan voi syntyä, jos ei sellaista luottamuksen kulttuuria ole ja tämmöistä psykologista turvallisuutta. Silti aika monet meistä johtajista on joskus saanut sellaisia 360 arvioita, jossa ihmiset kertovat, että mulla on sellainen tunne, että muhun ei luoteta tai mua ei arvosteta. Niin mitä sä oot kokenut? Miksi se on vaikeaa tai minkälaisia keinoja itselläsi on ollut sen luottamuksen rakentamisessa? No se, mitä mä oon nähnyt tässä oman urani tähän, tähän oma, omalla urallani tähän saakka, niin, niin liittyy ehkä siihen, että monia asioita on vaikea puhua suoraan niiden oikeilla nimillä. Ja ja jos niitä ei puhuta oikeilla nimillä, niin, niin sitten saattaa tulla tilanne, että, että, puhutaan vähän asian vierestä ja ymmärretään väärin tai tai muuta vastaavaa. Ja, ja, ja sitä kautta sitten sitä arvostusta ja luottamusta ei synny. Mutta sitten kun puhutaan selkeästi, avoimesti ja läpinäkyvästi asioista, käsitellään vaikeimmatkin asiat yhdessä, käydään niitä läpi ihminen ihmiselle. Mm. Sitähän se kommunikointi ja, ja, ja ihmisten välinen kanssakäyminen aina on. Mm. Onne sitten tulostavoitteita, onne sitten numeraalisia asioita, onne sitten pehmeämpiä asioita, mutta niistä pitää uskaltaa puhua. Mm. Ja jos näin ei ole, niin, niin sitten saattaa tulla näitä tämmöisiä vaikeita tilanteita. Joo. Miten sä oot sitten nähnyt? Sulla on ollut varmaan paljon semmoisia... Kun olet ollut näissä haasteellisissa paikoissa myöskin, niin tilanteita, missä ei aina kaikesta voikaan puhua, niin millä tavalla sitten sitä avoimuutta ja tra transparenttiutta siinäkin tilanteessa voi harjoittaa? Joo. No niissä kohdissa, äm, kun... Kun aina on niitä asioita kuitenkin, mistä voi puhua. Mm. Ja se esilläolo ja näkyvyys ja, ja asioiden käsitteleminen, niin niitä voi sitten kohdentaa niihin asioihin, mistä voi puhua. Mm. Ja kuitenkin niihin kaikkein vaikeimpiinkin kysymyksiin, mihin sitten ei aina vastauksia ole tai niistä ei voida julkisuudessa puhua, niin, niin niihinkin voi sitten ne omat vastauksensa muotoilla ja, ja kertoa sitten sen, että näistä ei tästä kohtaa keskustella. Mm. Mm. Se luo sitä luottamusta juuri, kun kun sitten pystytään vastaamaan niihin vaikeimpiinkin kysymyksiin. Niin, niin ja osaan varmaan voi sitten sanoakin, että näistä asioista tässä kohtaa ei vielä voida keskustella enempää. Mutta Nimenomaan. sekin voi riittää sitten siihen, että, että luottamus säilyy. Nimenomaan, mm. ja, ja sitten siitä luottamuksesta puheen ollen, niin kyllähän sitten semmoinen niin työkavereiden keskinäinen luottamus, niin kyllä se syntyy siitä, että, että tehdään yhdessä niitä töitä – yhteiseen maaliin ja yhteiseen tavoitteeseen pääsemiseksi. Ja tutustutaan toisiin sitten myös ihmisinä, joka taas edellyttää sitä, että jokainen antaa pienen palasen itsestäänsä myös siihen keskusteluun niistä omista henkilökohtaisista asioistansa. Joo, tämä oli tosi jännä ja tästä mulla tuli mieleen, äh, mulla oli viime jaksossa Anu Muurinen tuolta Aksenturesta täällä käymässä ja hän kertoi, että heillä on henkilöstötyytyväisyyskyselyssä ollut aina tämmöinen kysymys, että että, että onko sinulla työpaikalla ystäviä. Ja hän on kritisoinut suomalaisena sitä kysymystä, että ei hän työpaikalla nyt mitä ystäviä pidä olla. Mutta sai aika, aika niin kuin hyvän vastauksen ja ihan faktaan perustuen, eli sellainen työpaikka, jossa voi syntyä myös ystävyyssuhteita, niin, niin selvästi suoriutuu myöskin paremmin, pääsee tavoitteisiinsa paremmin. Oletko nähnyt? vastaavanlaista tai mitä se edellyttää sitten siltä työpaikalta tai johtamiselta, jotta siellä on myös ystävyyssuhteiden mahdollisuus syntyä. No. Mä oon nähnyt myös tämän tyyppistä oman urani aikana ja, ja kyllä ne organisaatiot, missä tämän tyyppisiä tilanteita tulee, niin kyllä ne on niitä menestyviä ja, ja, ja menestyneitä yrityksiä myöskin. Ja, ja monesti se on niinku myöskin ollut siitä kiinni, että, että on se psykologinen turvallisuus siinä siinä tota organisaatiossa olemassa ja kulttuuria on johdettu niin, että siellä on psykologinen turvallisuus läsnä, jolloin jokainen voi olla aidosti oma itsensä eikä tarvitse esittää mitään. mitään sen kummempaa siellä työpaikallakaan, koska mitenkäs muuten me voitaisiin saapua paikalle kuin omana itsenämme, Näin. että sehän on selviö. Joo, ja varmasti se on myöskin sitä läpinäkyvyyttä sitten. No se on nimenomaan sitä. Kulttuurista kun puhuit tai mainitsit tuossa, niin mennään siihen vähän myöhemmin, mutta Aika paljon on nyt näkynyt, Samanen Accentory teki tämmöisen Care to do better-tutkimuksen ja, ja, ja siinä kävi selväksi, että, että ihmiset nyt kun on iso tämmöinen irtisanoutumisten aalto ihan globaalillakin tasolla, niin tuntuu lähtevän tämmöisistä don't uh, care-tyyppisistä organisaatioista semmoisiin, joissa välitetään. Eli välittäminen on noussut yhdeksi kulttuurin arvoista. Ja, ja, ja sitten tiedetään myöskin se, että että sillä esihenkilöllä ja johtajalla niin ihmiset haluaa seurata hyviä johtajia ja toisaalta ihmiset ei lähde pois jostain organisaatiosta, vaan jonkun luota. Miten sä koet tämän, että miten tämmöisestä välittämisestä voi tulla yritykselle niin kuin pitovoima, että saadaan ne hyvät työntekijät pidettyä? No kyllä mä näen, että se välittäminen on, on, erittäin oleellinen osa siitä, sitä johtamista. Mm. Ja jos mietitään koko niin kun johtamisen. Niin kuin filosofiaa sinällänsä, niin, niin yleensähän lähdetään asettamaan tavoitteita ja, ja sitten sopimaan rooleja ja, mm. ja näin, niin, niin kyllä siihen työhön oleellisena osana kuuluu se, että välitetään niistä henkilöistä, joiden kanssa työskentelee. Mm. Ja kun välitetään, niin siinä tulee automaattisesti huomioitua monenlaisia muitakin asioita, priorisoitua. Mm. Priorisointi on joka tapauksessa iso osa sitä johtamista, kun on määritetään ensin tavoitteet ja sovit, mikä on sun rooli ja mikä on mun rooli tyyppisesti, ja, ja, ja käydään sitä keskustelua ja, ja sovitaan niitä vaiheita, että miten siihen tavoitteeseen päästään. Niin jos ei välitetä, niin niitä, niitä vaiheitakin on tosi vaikea sopia, mm. koska siinä tehdään priorisointia, huomioidaan monenlaisia erilaisia osa-alueita sekä Huomioitava totta kai äm, kokonaisuutta, eli huomioitava, miten, miten tiimi pelaa yhteen, ja, ja siinäkin välittäminen on, on, on isossa osassa, samoin kuin siinä, siinä tiimityöskentelyn ytimessä. Et, et mä en oikeastaan niin edes, edes äm, osaa nähdä tilannetta, että, että missä päästäisiin hyvin tuloksiin, jos ei yhtään välitettäisi. Niin. Mitä semmoisia konkreettisia keinoja vielä tämän lisäksi, että sovitaan ne, ne niin kuin tavoitteet ja roolit niin tälle välittämiselle. Mitä arkisia keinoja olet itse käyttänyt siinä, että osoitat sitä välittämistä? Olet varmaan ollut, ne, kun ne tilanteet ei ole aina ollut helppoja, niin, niin siellä sitä välittämistä on todellakin tarvittu. Niin minkälaisilla keinoilla olet pystynyt sitä osoittamaan ihan koko henkilökunnallekin? No kyllä se on koko henkilökunnan suuntaan ollut nimenomaan sitä, että, että viestitään mahdollisimman paljon. Jee. Ja sitä, että ollaan näkyvillä ja sovitaan roolit, että kuka viestii, milloin viestii ja, ja, ja mitä viestii. Mutta joka tapauksessa näissä kaikkein hankalimmissa tilanteissa se välittäminen on ollut – Ensinnäkin sitä henkilökunnan kuuntelemista. Mm -hmm. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että henkilökunnalta äh, sä näet numeroista menneisyyden, mm -hmm. mutta henkilökunnalta sä kuudet, kuulet tulevaisuuden. Mm -hmm. Se, miten henkilökunta puhuu siitä omasta työpaikastansa. Ja se on osa sitä välittämistä. Välitetään siitä tulevaisuudesta, jonka kyllä kuulee henkilökunnalta, kun heille antaa tilaa. Yeah. Ja, ja kyllä he on niin ku, kokeneet sen nimenomaan välittämisenä, että heitä arvostetaan, kun heille antaa sitä tilaa ja, ja kuuntelee ja kuulee mitä sieltä sanotaan. Hmm. Mutta sitten muita keinoja paitsi että kysytään henkilökunnalta mielipiteitä, kehittämisideoita, kehittämisajatuksia, mitä pitäisi tehdä. Hmm. Lähetetään kyselyjä tai, tai tai muilla keinoin kysytään niitä, niitä mielipiteitä ja ajatuksia ja ideoita. Muita keinoja sitten ihan konkretia tasolla on esimerkiksi ollut se että on pidetty virtuaalikahvitilaisuuksia. Hmm sitten ihan henkilökunnan infotilaisuuksia. Nämä virtuaalikahvitilaisuudet on ollut, ollut niin kuin erittäin pidettyjä. Vähän vapaamuotoisemmin käydään asioita, asioita läpi. Infotilaisuudet on ollut todella arvosta, arvostettu ja mitä tiheämmin, sen parempi joskus, parempi joskus näissä hankalissa tilanteissa, niitä on pidetty monta kertaa viikossa. Mm. Sitten taas normaalirytmissä ehkä semmoinen niin kuin kuukauden välein on ollut niin kuin ihan sopiva, mutta, mutta rytmikin on sitten niin kuin vaihdellut. Mutta yksi semmoinen, mikä on, mikä on hyvinkin suurena välittämisen keinona koettu, on se, että että mulla on ollut näissä, aina näissä haastavimmissa tilanteissa, niin ähm, soittoaika, että koko henkilökunnasta, okay. kuka tahansa voi soittaa torstai-aamuisin kahdeksasta äh, on varattu nimenomaan tätä varten ja silloin asioita voi nostaa esille, jos ne ei ole tullut muita keinoja tai muita reittejä esiin. Mm -hmm. Ja se on ollut sellainen, mistä on tullut paljon positiivista palautetta nimenomaan tästä välittämisnäkökulmasta, että välitetään ja sillä on merkitystä, mitä henkilökunta haluaa sanoa. Joo, tuosta tuli mieleen tämä läsnäolo, eli sehän on mitä suurimmassa määrin sen läsnäolon osoittamista, että olen teitä varten ja kuka tahansa voi soittaa, ei ole tarvitse muita, muita tuota niin välikäsiä käyttää, kun saa suoria vastauksia ja suoran yhteyden. Ähm, jossakin kohtaa, kun, kun headhunterina haastattelen johtajaehdokkaita, niin niin ihmisillä on tapana sanoa, että, että, tuota, joo, että, että mä oon on läsnä oleva johtaja ja mulla on ovi aina auki. Ja siitä mulla tulee joskus semmoinen mielikuva, kun, kun, meillä on paljon työntekijöitä, jotka ei ole koskaan ollut sellaisessa konttorissa, jossa olisi edes ovia. Niin miten tämä läsnäoleminen on nyt sitten toisaalta tässä, tässä niinku murroksessa, mitä on kaiken kaikkiaan niinku työpaikkojen niinku fysiikassa tapahtunut ja toisaalta tämä pandemia, joka on aiheuttanut sit sitä, että ei voidakaan olla samassa paikkaa, oliko siellä ovia tai ei, niin, niin millä tavalla läsnäolemisen niin kuin, rooli on muuttunut ja, ja ootko nähnyt haasteita siinä? Ähm, no mä itse henkilökohtaisesti olen kokenut nämä läsnäolemisen uudet muodot erittäin toimiviksi. Joo. Ja varsinkin organisaatioissa, missä ollaan esimerkiksi globaalissa organisaatiossa, että työkaverit onkin muissa maissa tai sitten esimerkiksi Kemijärvellä tai, tai jossain muualla on sun, sun työkavereita, niin, niin silloinhan se ovi, vaikka se olisi kuinka auki, niin se ei näy sinne, sinne Kemijärvelle saakka. Mm. Ja näin ollen sitten näitä uusia digitaalisia läsnäolomuotoja, niin, niin niitä totta kai kun jokainen organisaatio on lähtenyt hakemaan itsellensä sopivia yeah. äh, muotoja, niin äh, niillä saa kyllä semmoisia todella suuria onnistumisia aikaiseksi erittäin lyhyessä ajassa, niin kuin me nyt tässä pandemia-aikana ollaan päästy harjoittelemaan, että on se sitten Teams tai, tai yrityksen sisäinen ö, digitaalinen työkalu, minkä tahansa kukainenkin yritys on, on valinnut, mutta kunhan ne strukturoidusti, tärkeintä on se, että ne strukturoidusti tehdään ne päätökset, että millä välineillä kommunikoidaan, ja mitkä, mitkä ovat ne hetket ja kohdat, ja kuinka tiheästi niitä on, milloin ollaan läsnä ja, ja näkyvillä. Ja, ja, ja yksi semmoinen ihan simppeli, yksinkertainen keino on ollut se, että näytetään aina kasvot, kun keskustellaan. Että on se sitten Teams-kokous, niin mä tiedän vielä edelleenkin paljon yrityksistä, missä näin ei tehdä ja, ja, ja se on kyllä A ja O siihen, että näytetään kasvot, kun ollaan läsnä. Ne nimikirjaimet ei siinä paljon lämmitä siinä läsnäolossa, että, että silloin siinä tulee se kokemus aivan erilaiseksi. Yeah. Joo, varmaankaan tunnetilat ei välity ainakaan silloin, jos ei, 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 ei kuulu ääntä eikä näy kasvoja eikä ilmeitä, niin se on varmasti juuri näin. Miten olet nähnyt sitten johtajuuden niin kuin muut, muutoksen tarpeen? Nyt on aika niin kuin semmoista turvattomuuden niin olotilaa ollut tämä pari vuotta ja, ja, ja luultiin, että tässä mennään jo turvallisimpiin aikoihin, mutta, mutta, mutta sota on ainakin nyt päällä. Toivottavasti, kun tämä tulee ulos, niin ollaan jo, jo se ohitettu, mutta kukaan ei tiedä, niin mitä, mitä tämmöinen turvattomuuden aika vaatii johtajalta? Varmasti näitä samoja välittämistä ja läsnäoloa, mutta onko jotain muuta sellaista, mikä on sinusta korostunut juuri tässä ajassa? No se, mikä on korostunut, niin, niin on tietysti niin kuin asioiden rauhallisesti ottaminen ja, ja strukturoitu toimintatapa, johdonmukaisuus ja sitten myöskin priorisointi, että mihin keskusteluihin lähdetään mukaan ja, ja miten sitten ne mahdolliset äh, – Kysymykset, turvattomuuden tunteet ja, ja muut, miten ne sitten käsitellään, että, että kenen tuleeko ne sitten asiakkaiden suunnasta tai, mm. tai henkilökunnan suunnasta tai, tai mistä suunnasta tahansa, keneltä tahansa sidosryhmältä, niin millä lailla ne käsitellään, niin, niin siinä, siinä on tietysti oleellinen merkitys. Mm. Joo, ja varmasti niitä on niin kovin erilaisia tapoja ihmisillä suhtautua ja, ja niistä johtajan on, on vaikea ehkä päällepäin nähdä, että niillä anta, pitää antaa sitä alustaa, jossa voi vapautuneesti sitä omastakin pelkotilastaankin ehkä keskustella sitten. Jos puhutaan nyt niin kuin työntekijöistä, niin, niin tuota, josta työntekijöistä tuli mieleen, kun tuossa aikaisemmin sanoit hyvin, että, että, että numeroiden kautta itsekin olet monessa hallituksessa ja, ja hallitustyöskentelyssä tyypillisesti on keskittynyt enemmän sinne tuloslaskelmaan ja taseeseen kuin asiakastyytyväisyyden tai henkilöstötyytyväisyyden arvioihin, niin, niin, tota, niin että, että niistä sitten loppujen lopuksi kuitenkin näkee tai voi ennustaa vähän paremmin sitä tulevaisuutta, kun tietää, mitä henkilökunta ajattelee. Miten tämä asiakastyytyväisyys, tämä menee vähän nyt ohi tämän meidän teemaan, mutta johtajuuteen liittyy tietysti sekin, että pitää huolta yrityksen tulevaisuudesta, niin miten sä näet sen, että miten se on näyttäytynyt vaikka näissä hallituksissa, missä sä oot työssä? No näin niin kuin isossa kuvassa mä näen, näen hyvin vahvasti, että sieltä numeroista näkee sen menneisyyden henkilökunnalta tuleva, tulevaisuuden, miten henkilökunta puhuu, mutta sitten asiakkailta sen, mikä on tällä hetkellä tilanne. Ja, ja, ja sen niin kuin kaikkia näitä KPI, -tä, jos tässä mm. kohtaa sillä lailla voi sanoa, niin, niin kaikkia näitä on seurattava ja oltava tiiviisti siinä, siinä niin, kuin, niin kuin, äh, Tiedon äärellä ja, ja niistä tehtävä johtopäätöksiä. Mutta se, miten mä itse, itse koen, niin, niin näiden asiakastyytyväisyyden ja, ja henkilöstötyytyväisyyden osalta, niin niin kyllä se oppi on näistä menneistä vuosista ollut se, että se sanallinen palaute on niin kuin eri, mm. erittäin, erittäin tärkeässä roolissa. Että et, et jos lähdetään arvioimaan asiakastyytyväisyyttä asteikolla vaikka yhdestä viiteen, niin hyvin äkkiähän se sitten niin kuin muotoutuu sinne jonnekin semmoiseen keskiarvoon, että asiat näyttäytyy hyvin. Äh, mutta sitten kun lähtee pureutumaan ja porautumaan niihin, niihin sanallisiin palautteisiin, niin, niin, niin sieltä sitten saattaakin saada vähän lisää lihaa luitten ympärille, niin sanoakseni, ja sama pätee sitten siihen henkilökuntatyytyväisyyteen. Niin, et. Mut, mutta et näihin henkilökuntatyytyväisyysasioihin, niin, niin sen miten asiat on, niin, niin senhän kyllä kuulee sitten henkilökunnalta, kun menee sinne, sinne niin kuin itse paikan päälle, mikä yritys sitten onkin kyseessä, niin, niin kyllähän henkilökunta kertoo, kun luo sen luottamuksellisen ilmapiirin, jossa on helppo kertoa ja helppo nostaa vaikeitakin asioita esille. Niin. Kaikissa yrityksissä ei kuitenkaan näin ole, että henkilökunnan olisi helppo kertoa asioista, jotka on huonosti. Miksi luulet, että näin on ja mitä semmoisessa, semmoisen johtajan pitäisi sun mielestä tehdä, jos havaitsee tällaista? Niin, no jos on näin, että, että on, on, vaikea kertoa ja, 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 vaikea saada niitä, niitä jos tilanne on se, että mm. vaikea saada sitä aitoa palautetta ja, ja siitä herää epäilys, niin kyllä se on sitten johtoryhmäkeskustelun paikka ja, ja hallituskeskustelun paikka, että mistä, mitkä ne juurisyyt siihen on. Syytähän voi toki olla monenlaisia. Mm -hmm. Voi olla ihan simpelisti kysymyksen aset, asettelusta kiinni, mutta sitten jos on kyse siitä, että se olisi siellä organisaation kulttuurissa, niin kulttuurimuuttaminen onkin sitten, sitten niin kuin, äh, isompi asia ja se vaatii sitten johdon mukasta työtä ja, ja selkeää johtamista, johdonmukaista johtamista, että kulttuuri lähtee muuttumaan ja, ja, ja se on tyypillisesti vuosien työ. Joo, tämä kulttuuri olikin hienoa, että itse tässä kohtaa, kohtaa esille. Öm, kulttuurihan sanonta on, että, että kulttuuri syö strategian aamupalakseen. Tämä on hyvin, hyvin vanha, vanhakin termi jo, mutta, mutta siltikin ajankohtainen. Niin mitä, mikä sun mielestä on sen kulttuurin rakentamisessa niin kaikista keskeisintä? No mun mielestä kaikkein keskeisintä on se, että, että ymmärretään ensin, mitä sillä kulttuurisanalla tarkoitetaan. Et joissakin ö, yrityksissä käydään keskustelua siitä, että tarkoitetaanko sillä vain pehmeitä asioita ja, ja sitä kiitetäänkö henkilökuntaa tai ei. Ja sitten on taas ne toiset janan ääripäät, jotka, jotka sitten on ottaneet kulttuurin kehittämisen hyvinkin Ä, niin kuin laajaksi asiaksi, ä, erittäin strategiseksi asiaksi. Ja, ja mä oon itse tietysti tämän jälkimmäisen kannattaja siitä, että, että, kulttuurihan on kaikkea sitä, mitä me tehdään siinä, siinä arjessa, miten, miten me viedään asioita eteenpäin ja, ja, miten me johdetaan ihmisiä, miten me asetetaan tavoitteita ja, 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 millä, ä, ja, ja millä lailla ä, kaikki toimivat siellä, siellä arjessa. Ja, ja näin ollen se kulttuuri on kyllä sitten se kilpailuetu mikä yrityksellä on kun kun sitä johdetaan hyvin sitä kulttuuria. Minkälaisen roolin näet arvoilla siinä kulttuurissa olevan? No Erittäin merkityksellisen roolin ja, ja, ja sitä kautta sen etenkin sen, että, että mitä ne arvot tarkoittavat jokaiselle henkilölle siinä jokapäiväisessä työssä, niin, niin sillä on ihan valtavan suuri merkitys siihen yrityksen menestymiseen. Minkälaisia keinoja näiden arvojen niin kuin niin kuin läpinäkyväksi tai toiminnalliseksi tekemiseksi, niin otitte kokenut, että minkälaisia keinoja on, on ollut käytössä, jotta ollaan saatu niin kuin se kulttuuri arvojen mukaisesti toimimaan. No kyllä ne omat kokemukset, omat parhaimmat kokemukset on, on nimenomaan ollut semmoisia, missä on koko organisaatio osallistettu siihen, siihen arvojen kehittämiseen. Joissakin yrityksissä totta kai pitänyt arvojen luomiseen osallistua, mutta, mutta jos on kehittämisestä kyse tai, tai, sen miettimisestä, miten ne näkyvät jokapäiväisessä arjessa, niin, niin, koko henkilöstö kun on osallistettu, niin on kerta kertaheitosta päästy parhaimpiin lopputulemiin kyllä sitten. Hyvä. Tuota, miten sä näet, että, että mistä voisi johtua tai miten pitäisi siihen suhtautua, kun äh, aika monet johtajat kokee juuri nyt? Kovaa stressiä, eli vuosi 2020 on Accenturen tutkimuksen mukaan niin ollut 70 prosenttia johtajista stressaavin työvuosi ikinä. Ja sitten toisaalta äh, Pentti Sydänmaalakka, mun kovin arvostama henkilö, niin kirjoitti juuri kirjan äh, johtajan kokonaiskuntoisuus siitä, että johtajan pitäisi huolehtia itsestään, että olisi niin ammatillisesta osaamisesta huolehtiminen ja fyysisestä ja henkisestä huo huolehtiminen. Niin, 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 miten, miten sä näet tänne, että, että nyt on moni stressaantunut? Minkälaisia keinoja voisit omasta kokemuksesta niin kuin käyttää, että mitä voisi ottaa avuksi silloin, kun omat voimat on väh vähissä. No jos omat voimat on ihan vähin mennyt, niin sittenhän totta kai tarvitaan ulkopuolista apua. Mutta jos on vielä semmoinen tilanne, että omin voimin selvitään, niin, niin sitten suosittelen kyllä lämpimästi istahtamaan alas lähitiimin kanssa ja, ja pohtimaan, että mikä se meidän tavoite olikaan ja, ja kirkastamaan sen erittäin kirkkaaksi niin, että kaikki ollaan yhtä mieltä sitten siitä, siitä kirkkaasta tavoitteesta ja sopimaan roolit, että kenen mm -hmm. rooli on mikäkin siinä, että sinne, sinne tavoitteeseen kirkkaaseen, timattiakin kirkkaammaksi hiota hiottuun tavoitteeseen päästään mm -hmm. roolit ja sitten ne vaiheet, mitä steppejä me nyt ot otetaan yhdessä, kuka tekee, mitä tekee, jotta sinne tavoitteeseen päästään, niin, niin kyllä se auttaa ihan valtavasti siinä, mm -hmm. että, että päästään hankalasta tilanteesta ulos. Mutta sitten niin kuin sanottu, jos omat voimat on mm -hmm. kovin vähissä, niin sitten täytyy lähteä miettimään sitäkin, että miten ne omat voimat sitten takaisin saadaan, mm -hmm. koska – Kyllähän se on niinku kaiken edellytys, että, että itse on innostava, innostunut, energisoiva sille omalle tiimillensä, jotta sitten sitä tavoitetta kohti voidaan yhdessä innostuneesti ja inspiroituneesti mennä. Ja, ja silloin tarvitaan, että itse on niinku, ei sataprosenttisessa tikissä, vaan hmm. vaan tota, yli sataprosenttisessa tikissä. Ja, ja siitä täytyy tietysti pitää, pitää kovasti huoli. Miten sun omat? Mitkä on ollut sulla niinku tiukimpia paikkoja sun työhistoriassa, missä oot, oot niinku tosissaan joutunut miettimään, että miten tästä selvitään tai miten tästä päästään eteenpäin? No kyllä ne mun oman uran tiukimmat tilanteet menee, menee mun uran hyvinkin alku, alkuvuosille, kun olen nuorena tyttönä ollut, ollut Moskovassa Stockmannin Myymäläpäällikkönä ja, ja tota siellä 90-luvulla toiminut erittäin haastavissa ää, haastavassa ympäristössä jolloin aina ei tiedetty että onko huomenna arki vai pyhä ja ja moni asia myllertyi ihan päivätasolla mm -hmm. tasolla ja, ja, ja sitä kautta kun ympäristö oli miten se nyt kauniisti sanoisi, melkoisen haasteellinen, niin, niin, kyllä siinä on ollut, ollut, paljon sulattelemista. Totta kai sitten paljon myös oppeja tullut. Et, et, mä olin kaksi vuotta siellä Moskovassa silloin 90-luvun alussa ja, ja, maailma oli silloin kovin erilainen. Ja kyllä, kyllä mä silloin opin siellä sen kahden vuoden aikana enemmän johtamisesta ja, ja, ja siitä, siitä miten miten luottamusta rakennetaan ja, ja mikä merkitys luottamuksella ja hyvällä johtamisella on, niin, niin kyllä mä silloin opin enemmän kuin kymmenessä vuodessa koskaan Suomesta on oppinut mistään. Niin. Mitä muuta luulet, että se, se aika on suun jättänyt sellaista, mitä olet nyt sitten pystynyt hyödyntämään näissä? Olet aika poikkeuksellisestikin tullut aina tilanteisiin, jossa, jossa on tarvittu nopeaa reagointia ja, ja henkilökunnan ja ehkä omistajienkin uskon luomista siihen tulevaan, niin, niin onko tuolta ajalta joita oppeja, joita on tänäkin päivänä pystynyt hyödyntämään? No kyllä sieltä on paljon, paljon oppeja jäänyt, jäänyt sillä lailla, mitä, mitä pystyy hyödyntämään ja ne on ehkä se, niin kuin liittyy siihen toimintaympäristön muuttumiseen, että, mm. että pitää sopeutua siihen tilanteeseen, mikä kulloinkin, mikä kulloinkin tulee siitä toimintaympäristöstä. Ja, ja myöskin, myöskin se on iso oppi, että, että tiettyihin asioihin sä voit vaikuttaa ja, ja tiettyihin asioihin sä et voi vaikuttaa ja silloin kannattaa tehdä parhaansa siinä, mihin voi vaikuttaa. Mutta kyllä sitten semmoinen oppi, mikä sieltä kans on niin kun itselle jäänyt hyvin vahvaksi, niin, niin, niin on rohkeus. Mm. Että siellä Moskovassa kyllä niin kuin oppi sen, että on rohkeasti vaan otettava asiasta reunasta kiinni ja lähdettävä tekemään, mm. vaikka tuulimyllyjä vastaan välillä taistellen, mutta joka tapauksessa niin, että se rohkeus on kyllä, kyllä sieltä yksi, yksi opeista, joka on sitten, sitten kantanut kyllä kaikkien näiden vuosien yli ja sen, sen rohkeuden ansiosta sitten monia, moni mielenkiintoinen asia sitten, sitten tapahtunut senkin jälkeen. Ja varmasti tämä muutos... Mikä, mikä on nyt varmaankin selvää, että se on pysyvää ja aika, joka vaatii rohkeutta, niin, niin nämä kaksi asiaa on varmaan sellaisia, mitä kaikillakin on hyvä harjoittaa siinä omassa johtamistekemisessään. Mitä muuta sanoisit, miten johtaja voi itseään kehittää omassa osaamisessaan? Minkälaisia keinoja kehittymiseen? Antaisit vinkkejä. No se vinkki, mä ainakin haluan antaa, että, että kun tulee semmoisia Äh, mahdollisuuksia rohkeille äh, urasiirroille, jos niitä semmoiseksi voi kutsua, niin, niin kannattaa lähteä, kannattaa, äh, kannattaa tehdä rohkeita hyppyjä. Niistä oppii paljon, niistä oppii ihan valtavasti ja, ja, ja sitä, kautta, sitä kautta pääsee taas sitten niistä opeista ammentamaan seuraaviin äh, paikkoihin, mutta rohkeutta – Kyllä, kannustaisin kaikille tähän, tähän oppimispolkuun. Kiitoksia. Ja ainakaan tälle tämmöiselle mukavuusalueelle, et ketään kannusta jäämään, vaan enemmänkin hyppäämään välillä sinne epämukavuusalueellekin. Nimenomaan näin. Kiitoksia sinulle Heini paljon, että olit tänään meidän vieraana. Kiitos. Kiitos kutsusta. Kiitos kaikille meidän kuulijoille myöskin. Toivottavasti tämä keskustelu antoi teille ajattelemisen aihetta ja ennen kaikkea teidän omaan kehityskoriin jotain sellaista, minkä pistätte ihan toimeksi, jotta johtajana kehitytte. Kaikkihan me ollaan johtajia ihan meidän ammattinimikkeestä riippumatta. Me jatkamme tätä johtajuuspodcast-sarjaa ja kollegani saavat uusia vieraita ja samasta aiheesta, mutta vähän eri kulmasta keskustelevat. Toivottavasti olet mukanamme myös seuraavissa jaksoissa.